Tervehdys kaikille Aroksen katsojille. Minä olen Oskis ja minulla on täällä mukanani Arska. Ja me jatketaan Extreme Leaguea Loomfightia ja Popolaboiden parissa aloittain Arskasta ja hän menee Gamestuntemplen Loomfightteihin. Kyllä näin on. Läpipelo lähestyy pikkuhiljaa loppusuoraan, se episodi 11 menossa 14. Ja täällä on Henkman 800 ja Tily minua vastassa. Pommi hänelle, niin hän saa miinuspisteen siitä, jos hän ei sitä saa sitten palautettua sinulle. Näin kyllä, käy. Ja näin käy. Etkö mä voi ihalla 15 kumiluodin määrää. Sit saa 3 pistettä, jos kaikki osuu. Niinpä, se oikeesti. Ei se nyt, mä tähtäsin vähän huonosti. Miten meni? Siellä on ykkösniputus. Siinä meni. Ei ehtiä, jos ampuu rapipulletteja. Nyt on kyllä aika riskaapelin näköinen. Siinä on kun oikeesti odottaa, että toi feikki-generaattori olis tullut tohon. Se varastelta aseen. Neljän voimalla. Nyt kun olet yhden voimalla, voisi sanoa. Kaikki kaatuu. Henchman ottaa, jos olisi tosiaan, niin olisi johtanut automaan. Oi hyvä! Hyvä Tily. Tasotti tilanteen vähän minun ja hänen kanssaan. Oi, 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 oi. Sinne meni. Sitten tarvitaan Tily. Sinne meni. 5-3-2. Helppo rakki. Kyllä. Ei ollut lähelläkään. Ei ollut. Ei pelot. Ei pelot. Ja Capture the Fly avattu. Sitten hahmo vaihtoo ja meikäläinen hyppää Pipe Man sinne syövereihin hakemaan vähän perhosia. Tily hakee nyt Tilin Pipe Man perhoset. Siitä vain. Poppoi. Nyt on ihan polpapoit. Sitä ei oikeesti lapsena tullu oikeesti osattua sanoa, miten se sanotaan polpapoi, mutta nyt se taipuu, kun on vanha mies. Ikääntynyt. Vanhalta tekijältä suomeksi. Kyllä tää peli on ehdoton nostanut ja kyllä se vaan on näin on, pojat. Parempaa tapaa ei voisi keksiä pistää Arokselle. Hyviä klassikoita. Kun hyviä klassikoita omasta lapsuudesta. Ja muutenkin personal favorite. Säästä muitakin personalitkin läpää, kun on kierroksia. Aikaa jää jäljellä. Vaikka kato, siinä oli tuplapenotat. Makeaa. Mä en muista, että tossa olisi ollut mitään semmoista. Se on sitten taas siitä on niin kauan, kun me ollaan vedetty Popola, koska Popola voi olla mun lempiformaatti edes niin kuin tässä pelissä. Joo, ei munkaan. Kisa aina se paras ja lumssi, jossa on käytännössä. Käytännössä nyt lumpsikin on kiva formaatti. Siinä tarvii vaan osuus, niin täytyy ampua mitään. Mä tänne toisella kierroksella. Mä osun siihen. Sitten yläilmassa täytyy käydä vielä noutamassa näitä lumpsia seuraavaksi. Sitä aina hyvä, että lähtee sen yletyssä. Ja saadaan siluetta otettu tästä mutkasta tuohon aloitusvalikkoon. They are done well. Häh. Toi animointi, kun ne kävelee jossain pyrjyssä, niin tulee rämpimisanimaatiot. Täällä erilaisia, joka se on vahvaa. Tämä on tosi kivan näkö, silloin liikkuu. Reimän näkö kaikki kiva silmät on kierrossa ja painelee siellä.
Oskis keskittyy ja sitten ampuu kaikki verhoiset. Mistä hän täytyy tehdä? Todella nopea painon läpi. Missä se yksi on? Meillä on enää yksi perhoinen jäljellä. Se on siellä... Se on puolella. Tää on viimeinen perhoinen. Noin, nyt on kaikki perhoiset saatu tästä. Olisin ajatellut, että se kärki olisi laskenut se, eikä se koko... Yes. I can move. Ehkä tuo tilillä on ehkä parhaan toi kuperkeikka, niin mä oon se vaan siistin näköistä kattoo. Ja perhainen pois. Ja kaikista nopein kierros. Nois. Nice. Tilly on sypän kiva hahmo. Ja miten ennätystä voisin epäparantaa nollasta. Razor Wife lähtee nyt Lava Factoryn Popolopoihin. Jonka jälkeen tulee sitten Forgotten Dungeonin Lamfight ja sitten tulee Cast Trissin Lamfight ja viimeisenä vedetään Popolopo Electric Finalist. Sen vetää Oskis. Nyt ei nää startti kolmio jutut nyt onnistu oikein. Mitä reitillä? Menenkin alas. Sulla on kolme kierrosta niitä tekemään. Kaksi sekin tehtiin. Tulee hyvin kerättyä. Miksei tässä kohtaa on näitä? Onhan tässä ainakin tiuhoammatti näitä sähköpalveluja. Joo, tässä on peltejä. Sitten täällä on tämä tokkelo. Kone vähän hulkaa tuskissaan, kun tätä käytetään, että paineita vehdettä, mutta ei se mitään. Pienen rasetus ei sitä haittaa. Kova aita. Tässä toi teki. Toi on hyvä. Vaihto kahden noin Black Planet liikkuu. Joo, vaihto. Ja sitten yläkautta. Ei yletty crappy. Robottikäsin olisi pitänyt vähän venyttää. Noin alareille, noin kaverit jätetään viimeisiksi. Vähän huolestuttu, että tuolla yläpuolella olisi ollut noita. Joo. Siellä on viisi jäljellä. Läriltä saa muutaman assun perhosen ja viimeinen kierros. Toivottavasti tuolla reitillä ei ole enempää perhosia, koska mulla tämä rake kuittaa tämmöistä hakeen, joten aloitetaan alusta. Ei ollut näköjään mitään. Mutta kello käy. Oliko sun nyt se oikean puolella vielä käymä? Joo, se on oikean puolella jäljellä. Sieltä se on just siellä viimeinen. Onne siellä. Kaikki hyvin. Tässä sentään oikeesti oli nää aina. Sitten. Maaliin vaan. Se on kiva Jare odottaa noita. Noita. Mitä noi on? Ne on jotain prässejä. No niin, prässejä. Prässin alla. Jää kova odottaa sitä prässiä, kun se nousee ylös. Sitä maksaa aikaa. Sitä kun kaikki tulee menee kisaan, niin kaikki jää sinne odottamaan siihen, että sit jatketa. Ja liukuen maaliin ja rapitetään siipiä ja armo. Ja peitetään silmät sitten. Se oli siinä. Ei kuulla onneksi tämän parhaan kaksi rampaisen. Ja tulee niin jaukset ja
hiukat taputukset ja Örkyssit. Lussit avattu meille. Ilmasuukot kaikille. Ilmasuukot kaikille ja minä taidan ottaa täällä. Kurovaksi, otetaanko se? Otetaan kloutaan, otetaan täällä alkuun perään ja annetaan tähän skintaan niin originellille. Originellille skinille. Nyt tulee fucking dungeon. Täällä Loomfight on niin ehdottomasti se parhain asia. Siellä on Tilly, Razor, Beard ja Hankman 1000, mallia expert. Ja pieni etumatka. Hei! Minne unohtui herran tähtäys? Jaha, veit mun voiton tasotukseen siihen sit. Hei. Tää nyt antaa sulle pommin, mutta sä saatkin täältä takaisin. Helppoa. Tää peli antaa liian helposti menee tää Loomfightteja, kun tota noin niin... Se ryökäle! Se roista! Siit tulee... Nyt ei mene hyvin. Hei, sä johdat... Vaikka kova johto. Sä johdat vielä, älä nyt sano, ettei mene hyvin. Apua. Se jinksaat. Tule tänne. Noin. Sä oot hampulellista. Ei osunut tota noin. Apua, kumiluoteja. Nyt tulee ihan enemmän. Kohta on sammakolla paikat kipeän. Oli siinä. Ei ollu. Oi. Nyt on paha. Nyt keskity. Tiputaan alas. Minkä päänsä pukoo? Varmaan hänen päällänsä. Pensa on damakeaan siitä. Hei sinä. Nyt sä tietää, että sulla on vähän. Apua! Alas täältä! Älä anna sitä sille. Se kyttää siellä. Se kyttää. Mitä se tekee? Nurkan takaa odottaa. Se odotti perhana. Hyvä. Ota vakuudeksi toinen pommi vielä sinne, niin kaikki päättyy hyvin. Se oli yes! Loistavaa. Ei mennyt niinku viime kerralla sentään, että... Se oli hei Loomspring, tää on Loomfight. Tää oli helpompi. Me katsotaan avattu Forgotten Dungeoniin ja sitten seuraavaksi hammovaihtojan Gaslitrin Loomfightiin. Tiisisin kanssa. Ja sitten viimeisenä on Electric Final. Sinne mennään sitten jollakin skinillä, kun avataan se tästä. Hei, mä oon 1000 skinillä. Mitä muuta? Eihän se vaan minkä skinin valitsi. Kaikki täsmää paitsi Hank Mahakson, se on toi Advanced skin. Hermoa raastava tikitysääni. Sitä ei lapsena tajunnut, että siinä liimapommissa oikeasti näkyy ne numerot. Ne on viittaus siis tuohon Reiman 2 näihin pommeihin. Ui saasta, nyt tuli tehty mukaa. Ai. Nyt tuli minulle ekat miinuspisteet koko historian aikana. No ei ole, minä ennenkin sanon miinuspisteitä. Se oli kiva kokeilla, että kuinka monta miinuspistettä saa. Ja sit siitä rupee pistää semmoista iänikuista 99. Pistääkö paremmin? Mitäs pojat yrititte minua vastaan kaavaa? Täällä 3 Reimania ottaa sitä 2 pistettä enemmän kuin minä. Ja ihmettä tapahtuu. Reiman. Älä heitä asettaa, koska pojies minä sen heittää. Katso taas. Kun sieltä tulee semmonen voittaja luoti. Ai, you called it. Voittajan luoti. Ja sit lyödään kaveri maahan. Millä kruunu on minun. Kruunu. Ja sieltä tulee... Ja sieltä tulee uusi kini. Pistetäänkö heti testiin vai? Meidän pitää ensi kerralla käyttää se, koska me käytettiin jo Teen Seasia. Mutta... Käytetään sitten... Seuraava jakson Gemstone Templessa ja minä otan heisman 1000 ja lähdetään edelliseen finaaliin. Topolopoita, hakemaan.
Ja sitten tulee viimeistään viimeiset skinit. Me puuttuu Globaxin, Henkman 800 ja Henkman 1000 skinit puuttuu enää. Elikkä ei paljon jäljellä. Varmaan yhden niistä tavataan, kun saadaan jokainen lumissia noin kerättyä. Ja täällä soi Haunted Yardin musiikki tässä. Kyllä, tota, sama kuin Treasure Shipissä. Treasure Ship. Mikä mahtoi olla ship, niinku laiva, japskilaiset. Fynä. Elikkä laiva. En muista mikä aari japskilaksi, mutta takara on aari. Takara fune, niin sanotusti. Se ei nyt halua tulla sun mukaan. Nyt se haluaa. Nyt se halus. Nyt se halus. Nyt se halus. Sitten sieltä. Sitten tuo yläreitiltä pitää käydä hakemassa noin. Se on sitten vähän semmoista niinku jäällä hyppimistä tää homma. Mä menen seuraavalla kierroksella. Mä tän kattoo. Täällä ei näe eteensä. Se on niin sulautunut tohon. Turha se sitä päätäkään näe täällä kun toi. Hahmon vähän pitäis, pakko katsoa. Hahmon pitää olla kato siinä. No niin, tulee sieltä sitten. No niin. Onpas vaikeeta. No niin. Uudet skinit tulille ensi episodiin vaan sitten. Ja siitä. Hieno kuperi. Siitä tulee tuotavasti meille. Okei, mukava. Lopetus tällä. Tässä kävi silleen, että saattoi toi ääni mennä tulla jäljessä, jos meni liian nopeasti. Niin, se oli. En tiedä, onko se treeningissä? Mun ei sit pidä huolestua tuossa editointivaiheessa mun itseäni muistuttaen, että tässä pelissä on se glitsi, että ääni voi mennä jäljessä. Hei, mä otan se seuraavaan kierrokseen. Pidä auki sitä! Sä oot nyt kerännyt aika monta perhosta yhdellä kierroksella. Sä ei tule jo niinku mitään jäljellä muille kierroksille, että sä nyt speedrunnaat tätä rataa. Speedrunnaat sä tätä peliä joskus. Kyllä. No, en kyllä missään Twitchissä rupee tähän. Jo, siitä ottee ihan oikeesti sit ihan niinku kunnon koneet. Kunnon koneet ja kylmät hermot. Sinulla on peruna omana laitteenas, niin nyt käytetään arskan vehjettä, koska minun vehje on... Pyörittää kuin sata jänistä. Pyörittää sata jänistä, kyllä. Se on hyvä mylly. Hyvän myllyn tulin ostaneeksi Black Fridaysta. Jos nyt antaa olla armias, nostaa yläreitillä. Auta armias, jos on. Muutamia hypitään. Ei! Luojan kiitos, ei ole. Mutta lumseja on sitten siellä, että se on pakko platformoida siellä. Se on sit kiva. Sieltä tulee henkivakuuksia lisää. Sitten alas vasemmalle viimeiselle läpille ja parantuu huomattavasti toi aika. Kolme perhoista jäljellä, missä ne ovat. Ne ovat täällä. Täällä on yksi. Pitäisikö tuolla yläpuolella? Kappas. Kyllä. Kappas. Ja se oli siinä. Sitten maaliin vaan aikaa on tarpeeksi. Rukosti. Näin, nopein kierros on minuuttia se. Vähän. Tää on nyt ennen 30 sekuntia valmis tää nota. Mun veikkaus. Propsit niille, jotka vetää tän putoamatta. Kerran olen vetänyt. Ja se oli siis aidolla pleikkaohjelmalla. Tässä on siis, mulla on tämä PC-ohjain tässä, niin se on vähän eri juttu. Käteeni lipsuu analogiselta sauvalta kuin tossa. Niin, siinä lipsuu vähän. Se on vähän sama kuin joskus manuaalisella autolla, missä on ihan vaihdekeppi, mitä pitää ihan on kunnolla. Niin, kun, niin se on se, kun peruttaa auton, niin lipsuu melkein jalkapoukimaan tai sitten töksy kuuluis, mut ei. Saatiin nopein kerros mulla, jes, ja jorataan sen kunniaks. Toi väritys sopii niin hyvin tähän elektrofinaaliin. Toi on oikeesti se sopii. Old look. Mitäs me saadaan? Me uusi skini. Kyllä saadaan Henchman 8 Expert-liigan.
Vasta nyt. Niin, vasta nyt. Ja nyt me päästään sitten ensi kerran niitä käyttämään. Ensi kerralla viimeistellään Extreme League, ja sen jälkeen meitä odottaa bonukset. Bonukset, mitä me ansaitaan tässä läpi pelussa. Joten me nähdään ensi kerralla seuraavassa Extreme League jaksossa Riemen Areenassa. Oikein paljon kiitoksia tämän videon katsomisesta. Se on meidän puolesta. Morjentes! Morjens!